Me irtisanottiin vuokra-asunto, ostettiin paku, myytiin tavaroita ja nyt me remontoidaan pakettiautosta meille koti. Viime viikolla me siis teippailtiin ja havainnollistettiin meidän tulevaa pohjaa ja katsottiin vähän, että mikä tulee nyt sitten mihinkin. Ja nyt päästään sitten vihdoin hommiin, me ollaan jo odotettu. Me käytiin just ostaa vähän työhanskoja, otettiin porakone esiin ja nyt käydään sitten purkamaan noita kaikkia rakenteita ja nähdään, että mitä sieltä tulee esiin. Käydään hommiin. Esa just ruuvattu nämä kaikki irti, nyt katsotaan mitä täältä alta paljastuu. Ja Simo on tällä aikaa nyt irrottanut noita kaikkia kiinnitysapukouppuruuvi juttuja joka puolelta autoa. Nyt alkaa olla takaovet purettu ja sitten siirrytään sivuoveen. Ja sitten sivuseinät. Jos joku sattuu tarvitsemaan omaa L4 H3 Ford Transittiinsa näitä tavaratilan kuorman kuljetusvarusteita, kuljetusjärjestelmää, niin me jätetään nämä vielä talteen ja myyntiin. Kaikki ruuvit ja muut on irronnut tosi hyvin, ettei ole ollut mitään ongelmia. Seuraavaksi on vihdoin tämän hytin ja tavaratilan välisen seinän irrotuksen aika. Sen purkamista me ollaan otettu eniten. Pakun ilme muuttuu varmasti paljon.
Sitten vielä lattia, toivottavasti ei löydy paljon ruostetta sen alta. Likaa kyllä löytyi. Paljon kaiken maailman ruuveja, hyllyn kiinnikkeitä ja outoja roskia. Suihkuhattukin. Ikävä yllätys oli, että sivuaskelma oli liimattu kiinni. Alta paristui liimapaakkuja ja samoin myös muualta löytyi liimattuja pahvinpaloja. Näillä me saatiin nyt purettua noi lattiat ja sivusuojukset. Otettiin myös pois toi ohjaamon ja tämän hyttitilan välinen seinus. Me tänään puretaan vielä vähän tätä pieniä tommosia pikku liimattuja lönttejä pois tuolta. Todella ärsyttävää, kun on tommosella liimalla liimattu tuohon peltin kiinni, että ne pitää jollain puukolla ehkä yrittää ottaa pois. Joutuu niinku ihan pintaan asti ottaa tästä pois. Et sitten maalataan tuohon päälle, ettei haittaa vaikka vähän lähtee maaliin. Simon taistelles liimaklönttien kanssa, minä aion siivota kirjaimellisesti tän pakun lattiasta kattoon. Kaikkien liimattujen juttujen irrottamiseen meni kyllä enemmän aikaa kuin oli ajateltu. Valojen sähköjohot on laitettu ja suojattu tämmöisten muovisuojusten sisään, niin nyt irrotetaan vielä ne.
Nyt seuraavaksi on tuossa penkkien irrottaminen. Ainut ongelma tuossa oli toi, että se piti etsiä hirmu pitkää tuommoista torkspäätä, että mistä ei meidän löytyy. Että ainoastaan semmoista autoliikkeestä tai autotavaraliikkeestä löytyi. Että normirautakaupoista ei löytynyt ollenkaan. No nyt me käytiin hakemaan toi setti ja nyt meillä on monta päätä tuossa valittavana. Ja nyt käydään irrottamaan näitä penkkejä. Katsotaan mitä sitä löytyy. Täällä Ohjaamon lattiamattojen alla oleva eristematto on ihan märkä. Et tosi outoa. Mut me annetaan sen kuivaa nyt pari päivää. Nyt ei ehditä purkamaan koko Ohjaamo, kun se näyttää olevan tosi iso töinen. Palataan siihen sitten, kun paku on valmis. Nyt saatiin penkit irti ja putsattiin niittenkin ympäristö. Ollaan pidetty nyt auton ovi auki ja samalla tietenkin tavaratilan valot on ollut päällä. Me mietittiin, että meneeköhän akku ja niinhän se sitten meni. Nyt on sitten ladattu akku ja samalla otettiin pois sisävalojen sulakkeet. Saisi joku tosi jännä haju ja ollaan nyt yritetty poistaa sitä. Tuulettamalla, pidetty etikkaa ja höyrypesty penkitkin. Seuraavassa jaksossa päästään pohjatöihin. Muista tilata kanava, jotta pysyt mukana seikkailuissa.